Yökyöpeli. Valvoo siellä, missä sinäkin. All right, tervetuloa kuuntelemaan Yökyöpeli-podcastia. Sun seurana täällä on Juha Kyyrä. Tää on tosiaan mun Juhan oma työharjoittelu prokkis. Mä teen podcasteja pari kertaa viikossa erilaisista aiheista. Tavoitteena on pitää tämmösiä outoja, marginaalisia asioita pinnalla, samoin kaupungin kulttuuria ja kaikkia päivänvaloa kestämättömiä aiheita. Tänään meillä on luvassa muun muassa puhetta Japanin perunahävikistä, miten japsin nörtit löytävät nyt sipsiä katsoessaan anime-sarjoja ja pelatessaan videopelejä. Sen lisäksi puhutaan Kampin kauppakeskuksen VIP-ikkunalta istuimista, Kampista sitten Kämppiin, eli Walder the Campin pois menosta, sekä vähän uskonnoista. Ja loppupuolella lähetystä tulee vielä Treffipubin cheeseburgerin arviointi, eli jokaiselle jotakin. Mahtavaa, että olet löytänyt, mutta mahtavaa, että kuuntelet tätä ja toivottavasti viihdyt seurasi koko lähetyksen läpi.
Tää on Yökyöpeli, mitä sä kuuntelet, ja sun seurana täällä on Juha Kyyrä. Meidän eka aihe tässä lähetyksessä on Japanin perunasadon pienuus. Kyllä, viime viikolla tuli tietoa Twitterissä ja muissa Japanin popkulttuuria käsittelevissä uutisvirroissa, että Japanin maassa siellä saarella on perunasadot jääneet tänä vuonna vähän pienemmiksi. Se on ongelma erityisesti kaikille sipsin ystäville. Sipsipussit ovat nimittäin vähenemään päin. On noin perunalastufirmat ilmoittaneet, että johtuen sadon pienuudesta niin ihan yhtä isoja määriä perunalastuja ei tule myyntiin tänä vuonna kuin mitä aikaisemmin. Se on heti nostanut jo vähän hikeä pintaan sitten perunalastujen kuluttajissa. Nimittäin isot hinnat on alettu tarjoamaan nettihuutokaupoissa perunalastupusseista. Tämmöinen Kalbiin pizzan makuinen sipsi, joka ennen myyntiin apauttia rallaa 200 jenillä, on nettihuutokaupoissa noussut arvoltaan jo 1250 jenin pintaa. Se on noin 12 taalaa, vajaa 12 euroa täällä Euroopan valuuttamarkkinoilla katsoessa. Elikkä tommonen kuusinkertainen hinta on valmiita maksamaan nyt perunasadon pienuudesta johtuen joistakin sipsimakupusseista. Tämä on erittäin mielenkiintoista. Japani ei itse edes kauheasti tuo sipsiä tai muita perunavalmisteita ulkomailta, vaan pyrkivät pitämään sen, että oma sato kattaisi maan tarpeet. No, nyt kun perunasato on pienentynyt, niin nyt ollaan päästy siihen pisteeseen, että perunalastujen arvo on kuusinkertaistunut. Tämä tietää ongelmia erityisesti just niille fanaattisille Japanin animaatioiden, animen ja sitten videopelin kuluttajille, koska mitäs muuta ihmiset animea seuratessaan tai videopelejä pelatessaan mässyttäisivätkään kuin sipsejä. No, sipsitähän ei alun perin ole ollut mikään iso juttu Japanissa, vaan tämän toisen maailmansodan jälkeen USA:n heidät voitettuaan ja hetken siellä jöötä pidettyä, niin toi tätä amerikkalaista kulttuuria enemmänkin Japanin ihmeteltäväksi, muun muassa baseball, Jenkkilän pesäpallo on siellä nostanut päätään sen myötä, ja muutenkin Japani on yksi näistä Aasian eniten länsimaallistuneista maista. Sipsit on kuitenkin tosiaan jääneet isoksi osaksi elämään Japanin kulttuuria, ja tämän myötä perunasadon pienuuden myötä täytyykin ihmetellä, että miten siellä selvitään. Voiko peruna pelastaa maailman? En sitä tiedä, mutta ainakin tuossa popkulttuurin puolella se on tärkeä rouskinta väline. Remember, this has got to be a smash, you two guys together. We'll be right back.
Ja tervetuloa takaisin Yökyöpelin pariin. Sun seuraa täällä on juontaja Juha Kyyrä ja Japanin perunasadon pienuudesta siirrytään kotimaan kamaralle. Tuossa viikonloppuna Kampin kauppakeskuksessa vieraillessani satuin huomaamaan siellä länsipäädyssä, eli siellä bussiterminaalien päädyssä uloskäynnin luona, että ikkunalaudat, tämmöiset noin metrin syvät ikkunalaudat, niin ne on estetty. Kyllä, niissä on tämmöinen eristenauha, mitä näette esimerkiksi lentokentillä tai terminaalissa, että missä ihmiset eivät pääse kulkemaan, että ylemmät tahot ovat päättäneet, että tässä on nauha-aita, tästä ei mennä. No, jännä juttu tosiaan Kampissa sitten on tämmöinen ikkunalauta-alue suojattu tai tälleen estetty pääsy sinne näillä aidoilla. Ja se on aika erikoista, koska kyseessä on tosiaan ihan vaan tämä ikkunalauta. Siinä on silleen, että siinä on ikkuna, siinä on lauta, siellä ei ole mitään muuta, siellä ei ole esimerkiksi ovia henkilökunnan tiloihin tai ei mitään. Että Kamppi on tehnyt päätöksen, että näillä ikkunalaudoilla ei istuta. Mä itse epäilin aluksi, että siinä olisi syy se, että nuorisot eivät pääsisi norkoilemaan siihen ja viemään näin hyvää kaupunkitilaa itselleen. Mutta ei, mun toi seuralainen osasi kertoa, että yleensä kun hän tästä menee, niin nämä ikkunalaudat on istutettu tai siinä on istunut sitten enemmän vanhempaa ikäpolvea, nimenomaan tämmöisiä pullonkerääjä ihmisiä, jotka siellä sitten hetken lepäävät ja istahtavat ennen kuin jatkavat pullonkeräyskierrostaan. Ja siinä on aika erikoista se, että tämä oli tämä ensimmäinen ikkunalauta, mikä me nähtiin. Se oli ihan vaan semmoinen perustason ikkunalauta, mutta siinä kun nousti sitten ylöspäin vielä liukuportaat tuohon suoraan uloskäynnin luokse, niin siellä oli toinen ikkunalauta-alue, samaten tämmöisellä nauha-aidalla suljettu käynti sinne, ja siellä oli mielenkiintoinen, se oli pienempi alue, siellä oli pylväs, mutta siellä oli huippu varustelut verrattuna tuohon aikaisempaan ikkunalta alueeseen, nimittäin sieltä löytyi jopa roskakori, ja joku oli jopa tuonut sinne ostoskärryn, ehkä se oli sitten deluxe-malli. Ehkä tämä on joku tämmöinen Kampin uusi tekniikka, että aletaan ehkä myymään jopa istumapaikkoja näillä ikkunalaidoilta. Eka niissä tehdään tämmöisiä, että sinne ei pääse kukaan istumaan, ja kun ihmisellä tulee se kysyntä ja ihmetys, no eikä tunne voisi mennä istumaan, niin Kamppi aikoo tehdä sillä rahaa. Ehkä Kamppi aikoo, tämä liikekeskus aikoo myydä tosiaan niitä paikkoja siihen, että ketkä äveriäimät pääsee istumaan. Ne, joilla on vähän massia, niin pääsee tähän ihan perusikkunalaudalle, ja ne, joilla on sitä enemmän massia, niin pystyvät ostamaan jo istumapaikka tällä Deluxe-puolelta, missä palveluja tarjoaa muun muassa ostoskärryjä roskis. No, leikki sikseen. Tämä on kuitenkin vakava aihe, koska okei, Kamppi on liiketila, sitä pyörittää yksityinen taho ja ei siinä mitään, mutta luulisi, että jo liiketilan omistajalle olisi tärkeää, että ihmiset jopa viihtyisivät siellä liiketilassa. Joo, eihän kaikki sieltä läpi meni, että välttämättä kauheasti mitään osta, mutta toi, että oikein silleen niin kuin tieten tahtojen estetään ihmisten ajanviettoalueella, niin se ei mun arvomaailmaan istu. Ehkä siinä on Kampilla oma näkemyksensä, tai ehkä sitten nämä, jotka niitä ikkunalautaistuimiakin sitten kansoittaa, niin saattavat olla ihmisiä, jotka sitten karkottavat oikeita maksavia asiakkaita. Sitä en tiedä. Mutta kyllä mä itse toivoisin, että kaupunkitilassa, varsinkin näin keskeisellä alueella kuin Kampin ostoskeskus, joka on käytössä ihan keskustaan, niin siellä olisi ihmisten, myös niidenkin muidenkin kuin itse maksavien asiakkaiden mahdollisuus olla ja viettää aikaa. Kaupunkitila kuuluu mun mielestä kaikille. Toivottavasti Kamppi tähän herää ja mahdollistaa taas mukavan istumisen ja hetken levähdyksen tiloissaan.
Tervetuloa takaisin Yökyöpelin pariin. Äsken tosiaan puhuttiin Kampin ostoskeskuksesta ja sen istumatiloista. Nyt siirrytään sitten Kampista kämppiin, nimittäin Walter de Camp. Uutisissa kerrottiin tuossa viime viikonloppuna, että Walter de Camp on nukkunut pois. Ne, jotka eivät tiedä, niin Walter de Camp, oikealtimeltä Kari Lempinen, oli tämmöinen suomalainen kirjoittaja, persona, kirjoitti muun muassa tuonne City-lehteen tämmöistä Walter de Campin neuvopalstaa, sisäpiiripalsta taisi olla nimi, ja sinne ihmiset saattoivat siis kirjoittaa ja kysellä vinkkejä, oli sitten kyseessä parisuhde, seksi, kaupunkikulttuuri, ihan mitä tahansa tämmöistä maan, taivaan ja väliltä, ja Walter de Camp tälleen kuivaan sarkastiseen sävyyn sitten kertoi vinkkejä ja ihan oikeitakin neuvoja. Lisäksi oli kirjoittanut paljon kirjoja, muun muassa itselläni on jäänyt mieleen tämä fetissikirja, fetisismin, pornon ja erotiikan historia tuolta 90-luvun loppupuolelta on jäänyt elämään se kirja ainakin omassa lukuhistoriassaan. Tämä poismeno on totta kai valitettava. Herra kyllä eli ihan 70-vuotiaaksi asti, se on jo tosi kunnioitettava ikä siinä mielessä, että on saanut elää täyteläisen elämän ja varsinkin jättänyt ison jäljen suomalaiseen tähän kaupunkikulttuuriin. Tämä munkin yökyöpeliohjelma, mitä tässä työstä, niin perustuu hyvin pitkälti samoihin arvomaailmoihin, mitkä Walter de Campilläkin oli, tämmöiseen yksilön vapauteen, itsensä toteuttamiseen ja nimenomaan siihen rohkeuteen olla oma itsensä. Mä muistan teininä vielä Lahdessa ja tarkemmin sanottuna Hollolassa asuessa, niin kuinka esimerkiksi kun Lahden kaupungissa kävi esimerkiksi elokuvateatterissa tai kauppakeskuksessa, niin sieltä otti mukaansa myös tämän City-lehden. Siihen aikaan City-lehti oli jo kaupunkikohtainen, että oli näitä pääjuttuja, jotka oli kaikissa kaupunkiversioissa sama, ja sitten oli sitten esimerkiksi Lahdessa omia Lahden erikoisjuttujaan. Ja kyllä silloin teiniässäkin muisti vielä nämä Walter de Campin neuvopalstat. Se innotti itseänikin lukemaan ja pohtimaan asioita vähän yksilöllisemmin. Haluan antaa omat surun valittelut ja muisteluni Walter de Campin pois menosta. Oli suur mies tällä alalla ja yksi itseänikin innoittavista tekijöistä. Jos teillä on mahdollisuus, niin varmaan vielä internetissä on mahdollisuus Sityn sivuilla tsekkailla, mitä kaikkea elämän ohjeita ja muita vinkkejä Walter de Camp on antanut kaupunkielämiseen. Uskon, että Walter de Camp on monia muitakin minun lisäkseni innoittanut ja toivotaan, että se innoitus tuo jotain sellaista maailmaa, mitä Walter de Camp voi tuolta ylhäältä alaspäin katsoa.
Dodi ja tervetuloa takaisin Yökyöpelin pariin. Tuossa äsken puhuttiin Walter de Campin poismenosta ja siitä, että kuinka itse uskon kaverin katsovan ylhäältä meitä alaspäin. Siitä päästään luontavasti tähän uskontoskeneen, eli onko sitä taivasta, onko sitä helvettiä, onko jumalaa, onko vastavoimaa. No, otetaan tähän alkuun pienimuotoinen tutkimusreportaasi. Tuolla Jenkkilässä vuosien 2007-2014 välillä tehdyssä Pew Research Centerin tutkimuksessa selvisi, että amerikkalaisten kristittyjen prosentuaalinen määrä on laskenut 78% 71%. Tämä muutos siis vuoden 2007 ja 2014 välillä. Samalla sitten ateistien tai uskonnottomien määrä on noussut. Se oli alun perin 16% väestöstä ja vuoden 2014 tutkimuksen päättyessä niin se oli jo 22%. Tämä kertoo ehkä aika paljon siitä, että tämmöinen usko järjestäytyneeseen, järjestelmäuskontoon, se on heikentynyt. Mä en väittäisi, että se on millään tapaa kertoisi siitä, että ihmisten henkilökohtainen usko olisi heikentynyt, vaan se on sitten enemmänkin se, että mitä nämä uskonnot instituutioina ihmisille antaa ja tarjoaa ja minkälaista kuvaa ne antaa. Jos puhutaan nyt esimerkiksi just kristin uskosta, Amerikka on tässä hyvä mallimaa, koska siellä on väestössä, tai siis tälleen määrällisesti henkilökohtaisella tasolla eniten kristittyä kuin missään muussa maassa maailmassa. Ja kristin uskohan on lähtenyt siitä, että oli aluksi tämä juutalaisuus ja siitä sitten Jeesus Messian jälkeen tuli kristin uskohaara, mikä sekin sitten keräsi hyvän määrän kannattajia vuodesta nolla tai ennen ajanlaskun alkua, niin sitten tähän vuoteen 2017, niin onhan kristin uskostakin tullut valtauskonto. No, Jeesus itse ainakin, mitä olen ymmärtänyt Raamatusta ja muista tutkimuksista, niin hänhän oli hyvin vahva kapinallinen. Hänhän kapinoi juuri tämmöistä vanhaa järjestelmää vastaan ja lähti peräänkuuluttaa sitä rajoja rikkovaa rakkautta ja nimenomaan sitä yksilön omaa vastuuta siitä, että miten rakennetaan se taivas maan päälle. Mä oon monissa asioissa Jeesuksen kanssa samaa mieltä ja mitä mä oon ymmärtänyt, niin Jeesus taisi itsekin pelätä, että hänen sitten tästä kultistaan tulisi järjestelmä ja hallinto, ja sitähän ei varmastikaan olisi halunnut, että esimerkiksi Jeesuksella tai Raamatulla alettaisiin ketään tuomitsemaan tai lyömään päähän. Tärkeintähän oli nimenomaan se, että ei tuomita ihmistä, rakastetaan uskonnosta riippumatta ja pidetään toisista huolta. Se ei ollut tosiaan sitä, että vaan omasta yhteisöstä pidetään huolta, vaan se oli nimenomaan rajoja rikkovaa rakkautta ja solidaarisuutta. Se on ehkä nyt varsinkin internetin myötä ihmiset ovat päässeet vapaan tiedon pariin ja myös vapaaseen keskusteluun tutkimaan niitä omia henkilökohtaisia ajatuksia ja uskoja ja jakamaan ajatuksiaan. Ja mä en nimenomaan jo usko, että ihmisten henkisyys tai uskonto olisi yhtään lailla vähentynyt, vaan se on enemmänkin sitten se, että siihen ei ole tarvittu niin voimakasta instituutiota sen uskon tueksi. Mä itse sanon, että jos joku voimaa saa uskonnosta ja se näkyy positiivisesti omassa elämässä ja siitä, miten kohtelee muita, aivan mahtavaa, uskokaa, nauttikaa siitä ja saakaa sitä voimaa, mutta heti kun se alkaa se uskonto muuttuu sitten vihaksi ja tuomitsemiseksi ja sitä, että ikään kuin eriarvoistetaan ihmisen, sit on jotain pielessä, sit kannattaa alkaa katsoa niitä omia arvojaan, kannattaako tätä menoa jatkaa. Lyhyestä virsi kaunis, uskokaa itsenne. Uskokaa maailmaa ja rakastakaa paitsi itsen, niin rakastakaa myös muita. Niin varmasti Jeesus, Allah, Buddha, Abraham olisi halunnut. Ei varmasti ollut sitä, että pitää toinen tappaa sen uskonnon takia tai uskottomuuden takia, ei. Vaan nimenomaan, että rakentaa se yhteinen taivas maan päälle. Ei vihata, vaan rakastetaan.
lähettäkää evankeliumia eteenpäin ja antakaa se näkyy myös omassa elämässänne. Oli se teidän idoli sitten Jeesus tai spagettihirviö taivaalla, niin kauan kun se tuo positiivisuutta ja hyvää, se rakentaa tuhoamisen sijaan. Se on jees, sille minä nostan peukkuja. Thank you.
Dodi, tervetuloa vaan takaisin Yökyöpelin pariin. Mä oon ottaa tänne lähetyksen loppupuolella vähän paikallisravintola-arvioita, minne kannattaa Helsingissä mennä syömään. Ja tämän lähetyksen ravintola-arvioon niin mä otan vanhan kunnon Treffibubin Herttoniemestä. Treffibubin cheeseburger nimittäin on saanut paljon tunnustusta eri tahoilta. Se on valittu kaupungin parhaaksi burgeriksi ja olihan munkin se sitten pakko testata. Alkuun, minkälainen Treffibubi on? Se on tuossa Herttoniemen metroaseman vieressä. Baari, ravintola, isona plussana tupakoitsijana annan siitä, että heillä on katettu tupakointitila, tämmöinen terassiratkaisu, joka on läpi talveenkin käytössä. Siellä on lämpölamput, aivan mahtavaa päästä istumaan ulkosalle oluen kanssa ja samalla kössytellä röökiä siinä. Kössytellä taisi olla se oikea termi, mutta kössyttely menköön ja annettakoon anteeksi. Se on ehkä hiukan tupakka-alue on siinä mielessä vähän kehno siinä, että siellä on tosi pienet ja kiikerät tuolit, mutta se annettakoon anteeksi myös, koska kyllähän se siinä ne edut haitat voittaa. Jotain huonoakin pitää olla, ei voi olla pelkkää täydellisyyttä. Itse sitten ravintolapuoli, niin siellä on paljon isoa semmoista sohvaa ja pöytää. Siellä pystyy ihan hyvin nauttimaan oluttakin ilman syömistä siinä baarin puolella. Ja sitten ruokapuolella on klassiset pöytätuolijärjestelyt, pöydät ja tuolit. Ihan perushyvää keskitasoa, ei mitään huomautettavaa, ei huonoa eikä hyvää. Palvelu erinomaista, todella asiantuntevat ja energinen tämä henkilökunta, ainakin sinä iltana, kun me käytiin tämä cheeseburger testaamassa, niin todella avuliaita ja todella iloista henkilökuntaa oli. Sanottaisiko, että henkilökunnan keskikä oli siinä parinkympin kieppeillä, ehkä vähän lähemmäs 25, ja se kyllä näkyy sitten myös palveluasenteessa. Itse en ole mikään kauhean hierarkinen kaveri, että tarvitsisi saada mitään mielistelyä, nöyristelyä tai semmoista erillistä asiakaspalveluroolia työntekijöiltä ei, että se oli tosiaan semmoista käytännönläheistä. Sanotaan tälleen, että tuntuu, että se kaveri oli hyvä kaveri, joka palveli siinä, ei niinkään, että se olisi ollut mitenkään pompöösi tarjoilija, henkilö tai mitään. Mutta kuitenkin, mä tosiaan siellä testatin tätä kaupungin parhaaksi titulerttua cheeseburgeria Treffipupissa. Siinä oli muun muassa tuommoinen reilu 200 gramman Black Angus pihvi, totta kai juustoa, kun cheeseburgista puhuttiin, savumajoneesia, pikkelöityä punasipulia ja sitten aivan mahtavaa chili-kastiketta. Ja sen lisäksi, että tuli tämä burgeri pöytään, niin siinä oli myös tämmöisiä ranskalaisia. Ranskalaista on pakko sanoa, että ne oli kanssa todella erinomaiset, kuulemma Rosamunda ranskalaisista oli kyse. Ja se majoneesi, mikä oli ranskalaisten kera, parmesan tryffelimajoneesia. Koskaan en ole tryffelimajoneesia syönyt, mutta ainakin näiden ranskalaisten kanssa se toimi. Mutta mennään silti tähän asian pihviin, eli itse burgeriin. Se oli, mun on pakko sanoa, se oli mun elämän paras purilainen, mitä mä olin syönyt. Pihvi oli just oikein kypsä, siinä oli se maku, siinä oli se asenne. Kaikki nämä lisukkeet toimi erittäin hyvin. Ja sitten tämä sämpylän leivätkin, niin ne ei ollut mitään semmoista mäkkipullamössökamaa, ei vaan. Niissäkin oli luonnetta, niissä oli se tekstuuri ja sen maisto. Siinä leivässä maistui se leipä ja se valmistus erinomaista. Ja kyllä oli pakko sanoa, että sen söi nautinnolla sen burgerin ja sen burgerin syömisen jälkeen. Sitä oikein herkisti, kun tajusi, että kuinka hyvää ruokaa oli just saanut. Siihen oli todellakin panostettu ja mä en ihmettele yhtään tätä, että se burgeri on saanut näin paljon kiitosta. Suosittelen kaikkia lihansyöjiä menemään sen kokeilemaan. Se oli erinomainen. Miinuspuolella laskettakoon, että se oli ehkä hinusen liian pieni, eli tämä koko ateria maksoi 18,50 €, ja
vähän jäi se himo. Mä en tiedä, johtuiko se siitä, että se burgeri oli, olisi ollut sitten liian pieni, vai oliko se vaan, että se oli niin hyvä, että sitä halusi lisää. Että jos jotain korjattavaa vielä haluaisin tuohon annokseen, niin se on vaan, että ihan pikkasen, ihan snadisti sai sitä burgerin kokoa kasvattaa. Muuten se toimi. Erinomainen burgeripaikka, ja mistään tosiaan massaburgerista ei ollut kysy, vaan se oli ihan aito ruoka-annos. Kaikille burgerin ystäville menkää ihmeessä tsekkaamaan Herttoniemen Treffi Pubin cheeseburgeri. Muitakin hyvää ruokaa siellä on. Mun seuralainen, joka on veganiin, sai kyllä oikein onnistunut annoksenkin hänki, että vaikka ei liha maistuisi, niin kannattaa mennä tsekkaa, mitä Treffi Pubilla on tarjottavaa. Herttoniemeä ja ripii rapia, mikään tekosyy ei kelpaa jättää menemättä, kun se on siihen ihan metroaseman vieressä.
Kas niin, tämänkertainen yökyöpelin lähetys lähenee loppua. Minä olin ja olen edelleenkin Juha Kyyrä. Kiitos vaan kaikille, jotka seurasitte lähetyksen loppuun ja toivottavasti saitte ajatuksen aihetta. Jos kuulijoiden joukossa on ihmisiä, joilla on tarjota mahtavaa, miellyttävää, erityisesti energisoivaa ja hauskaa musiikkia tänne juontajien väliin, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä. Mä soitan mielellään varsinkin semmoista uutta tuoretta, jotain ihan muuta musiikkia, jotain mitä ei massaradiossa kuule. Rohkeasti vaan joko tähän Juha Kyyrän YouTube-tilille laittamaan viestiä tai sitten vaikkapa Facebookista, jos saatte minut kiinni Juha Käkin nimellä, niin ehdottomasti saa laittaa viestiä ja laittaa musiikkia mulle kuunneltavaksi. Mä mielellään otan varsinkin nousevia ja uusia ja vähän semmoisia marginaalisia artisteja kuunteluun. Ja totta kai myös, jos biisi on hyvä ja toimiva, niin myös juontajan väliin soitettavaksi. Mutta hei, tässä oli tämä lähetys. Mä kiitän kaikkia seurasta ja seuraava lähetys tulee ennen kuin uskotkaan. Kannattaa laittaa vaikka tämä YouTube-tili Juha Kyyrä seurantaan, niin heti tulee ilmoitus, kun uutta asiaa marginaaliaiheista, päivänvaloa, kestämistä tai kaupunkikulttuuria sivuvista aiheista tulee. Kiitos ja kuulemiin kaikille. Yökyöpeli. Valvoo siellä, missä sinäkin.